ongelmaa Akren kanssa, että mä hoidan sitä tässä matkalla. Aha. Joo, täyttä vauhtia eteenpäin tieltä pitkin. Okei. Okay. Vittu tai moottori on ääni. Voi voi, vaunussa olisi radio, mutta kun ei ole kyllä vastaanotin. Kuski sitten, kun tullaan johonkin isommalle tielle, niin siihen se ei tule kohta. Selvä. Onko tää iso tie? Ei, tää on risteyksessä. On tossa edessä. Kyllä mä tiedän, joo. Se on tossa. Mullakin on mikrodaggeri kuitenkin. Kato perkä. Niin vähän mikrodaggeri. Jumala, tähän on kyllä. No on kyllä niin. Alkautus. Tää sit oot turnouttina enää, kun toi tykki ei käänny, jos sä oot. Ai niin juu. Jos mä sanon, että eteen minimi, niin sit se tarkoittaa, että mennään sitä 5 km/h, eli pistää rajoittimen päälle pysähdyksistä, niin se pistää se. Joo, mistä sanoit, että scrolli ja mikä, niin se muuttaa, että control scrolliin se menee niinku 1 km pykälissä. Orrettäkö. Joo. Lähdetään etelään 10 km/h. Seurataan niitä. Jos näemme jivet sinne edessä, niin mennään niitten perässä. Onko saa sautissa? Mikä nämä sautti? Jaa niin, ihan pois tieltä. Joo. Noin 10 km/h seurataan niin. Ajetaan tän tien oikealta puolta. Sillain, että ollaan niinku tien ulkopuolella, mutta ei ajeta puihin kuitenkaan. Mikä suunta? Southeast. Tai niin sitten tietä pitkin, mutta tätä oikeata pienartia.
Joo. Pidetäänkö tää loppu? Joo. Jees. Punainen painaa tässä koulun vieressä, sitten ne menee siellä meidän oikealla puolella. Edetään semmoseen tasaseen tahtiin tien oikealta puolta, kun se reitä. Vaunu tulee semmoseen sopivalla etäisyydellä, pystyy vielä tukemaan. Kuit. Sitten jos te nyt huudatte, että vihollista tien vasemmalla puolella, niin mä en tiedä, ilmoittakaa sitä perkeleen kovaa ja ampukaa sitten, niin mä oon vitusti, niin ehkä me huomataan. Kuinka kauas tuo puhelin kuuluu? Mä en tiedä, kokeillaan. Kyllä se kuuluu. Joo, hyvä. Jatketaan sitä 10. Jos näet niitä omia, niin ei mennä sitten niitten edeltä. Pysytään niinku takana kuitenkin. Joo. Seis. Suuntaa keulas autiista. Tuossa autiistissa on joku ukko tuo tienvarresi jakkasekki, ja tuo kauempana näkyy PTR. Kuitti, pystyttekö tuhoon PTR? Luultavasti, mä oon mun tällä konkurssilla. Kuitti, joo, tuhokkaa se, me lähdetään eteneen tuosta tien oikealta puolta, tulkaa täältä tukea. Sitten soita uudestaan, jos tien vasemmalta, jos jotain tapahtuu, niin juu. Niin tosiaan siinä joku ukko tuon tien varressa, tässä joku 300 metriä. Joo, tuli vapaa vaudulle. Okay. Kaikki paskaks, mikä eteen tulee. Joo. Vittu vedas, mun pitää palauttaa tää puhelin. Ei vittu, ne heräs. Onks meidän moottori käynnissä? Sinne meni PTR, saatana. Vai menikö? Ei, mä hyppään tuohon katolle ampumaan tuolla konkurssilla, niin jos mä... No, jos ei hetken kuulu, niin oletan, että mä oon kuollut tai tajutunut. Joo.
Joo, elossa ollaan, nyt oli ainakin osuma. Oletko sä nähnyt niitä omia missään sattumaisin? Ei tiedä, että oli siis puolella ainakin käveli jossain kohtaa, mutta en mä muuten ole nähnyt tässä mitään. Joo. Sano vaan, jos sattumaisin näet sinne, niin näet. Eh, mä en näe tästä juu yhtään mitään. Joo. On tosias autistis on niin. Se moottori on käynnissä vai? On, on. Okei, mä en kuule sitä jostain. Tää on kato hybridi. Vittu, tää 7,3 millinen ei kyllä tepsi mihinkään. Mitä sä koetat ampua sillä? JV-tä tuolla HL. Mä katon tosta katolta tota meidän vasemmalta puolelta pikkasen, sit varmaan jatketaan matkaa. Ajetaan tien vasenta piennarta 10 kilometriä tunnissa eteenpäin, tietä pitkin. Hyvin ampuu liikkeestä vaikkei stabilisointi. Aletaan sittenkin tuohon oikealle puolelle. Seis. Korjaa keula suuntaan 100. Eteen. Tietä pitkin. Joku heilutti siellä käsimerkkejä meidän. Seis. Jatketaan.
Seis. Korjaa keula itään. Northeastin keula. Mitä vittua tässä vihuu ihan meidän vieressä? Me tiedetään! Putsatkaa toi Northeastin, me voidaan ampua tänne kaumaiseltelle. Joo, tässä on vihollista tää North puolella. Joo. Vittu, ne ampuu mukki kohta. Joo, ja PTR on tuhottu. Ei muuta. Hyvä tietää, meillä on sininen ryhmä tuo kans vähän paskassa paikassa. Joo, no niin, ei mulla muuta. Yes. Kuitti. Vihollinen vai? Niin. Se lähellä. Näetkö se vielä? 40-50 metriä ehkä. Näkyykö se vielä? Mä en näe. No en näe enää. Meni ton jonkun vitun kannon taas, kun en kerro se on. Mitään PSP-kamaa ollut. Joo. Suuntaa keula itään. Siellä on vissiin kunnon rähinä pulkana. Mä otan tuossa ulkona pikaisen katselmuksen. Jees, ajetaan tuohon suunta 115, siinä on noin hiekkasekit, ajat niihin keulan kiinni. Sen tien vasemman puolella. Joo, ajat siihen keulan kiinni. Vittu niitä kirmaillaan. Pellolta kautta pellon toiselta puolelta tulee konekivääri tulta suunnasta east. Hoitakaa homma. Kuitti. Okei, meillä on ammukset alkaa olla vähissä. Tuo vielä. Se
Jos se maada ja Putin kuollut. Joo, mä katsoisin just tota, että miltä toi nyt tarkoittaa, että kun ei ole ollenkaan nimeä. Joo, se on se, että kuolee. Joo, eikö se ole yleensä sillä, että siitä lähtee se ihan pallokin, että niitä ei ollenkaan sit? En mä tiedä, mun mielestä tota... No ehkä ei sitten. Siinä on vissiin joku semmonen, että siinä ehkä tarvii käydä sen ruumiin luona niinku toteamassa, aa, että... Sen mä tiedän. Voi olla. Elikkä on niinku M.I.A. Niin, tavallaan. Joo, joo, toi nyt ne varmaan kävi ne ruumiin kattoon. Mä vilkasin tosta ulkoa. Onks täällä ketään omia missään? Kuuleeko omat? Ajat tuohon tielle ja mennään sitä eteenpäin. Kymmenen osa. Seis. Ah, kato tuolla omat. Omat on tossa meidän salttipohja. Mitähän ne tekki? Ne painee kiviä varmaan. Joku menee kykkii tuolla vaan. Se joku paikkausoperaatio tai jotenkin. Oho. Aika harvinaista tällaisessa miksiöissä. Joo, voi vit... Mä melkein tapettiin edes, kun mä olin sen ulkona. Mistähän se ampus? Nyt pääsee tohon komentajan paikalle. Me voi olla, että ollaan tässä nyt hetki. Niin... Vähän kattella sinne. Joo, mulla on tää pelit kohti. Se komentaa paikka, että se intercomis näköjään ollenkaan. Joo, ei vittu, mä teen. Niin onks toiset tässä? Toi iso bunkkeri. Bunkkerissa KK-mies tulta. Onko se ylä- vai alakerros? Yläkerros. Mä ammun hiitin siihen. Siitä vaan. Meillä on nyt kaksi miestä kuolleena, mutta yksi saatiin paikattua. Lähdetään kohta puhdistamaan noita asemia. Mitä kautta te menette? Edetään nyt tosta mettän reunaa vielä tonne. Oikeata puolta, tietä. Oikeata puolta. Okei. Okay. Pitäkää tätä avoin sillä aikaa nyt selvänä. Joo. Lähden pois. Väikkaisin, että ne kuolee. Joo. Vittu mikä jysäys. Oi oi, puskin paikalla äkkiä. Meitä ammuttiin. Peruutu.
on jyrätty Mattiin. Toivottavasti se ei ollut enää jotakaan. Seis. Vittu, sieltä joku ampuu heti, kun mennään vähän kattelemaan. Onks muuten kuskilla se smokkini? Jaa. Se oikein sylänurkas smokegen, onks sun semmonen? Ei oo mitään. Aha. Joo, mä katsoin se inventorys, kun oli johonkin smokeen kuteen, niin mä oon vitusti, mutta ei tässä oo. Mut siis se katsois se vaunun siis se... Nyt se. Niin, niin. Juu, mä sitä just ihmettelin, kun tieto oli niitä aika paljon, mutta ei tässä ole mitään. No, yleensä näissä neukkuvaunuissa on, mutta ehkä se ei. Suuntaus keula tuohon 105.3. Ajetaan siihen minimi. Ja minimi. Eteen minimi. Chase. Eteen. Onko tässäkin muuten se ominaisuus, että se vetää oikealle koko ajan, jos ajaa näin hiljaa? Vasemmalle tämä näyttää, että se voi olla maastotakin. Jossain niin vaan että ne vetää aina johonkin suuntaan, jos ajaa tätä ihan hissuksen. Meneeköhän tää tuolla ihan rungonille? Tuon kannon yli vai? Rungo menee, joo. No, mikä tää on bunkkerin. Seis. Korjaa keula southeast. Eiks Maida ja Putin muuten ollut se KK-pari, että siellä on hyvin vihollinen targetoinnin? Joo, mä mietin just samaa, mutta vissiin nyt on... Vaikuttais siltä, että softit taisi ottaa KK. Joo. Sut kuuluu laukauksia nyt Eastist vissiin. Joo, mutta eiks meidän jalkavakin mennyt siihen yltään? Ennen on vissiin Southis kaikki. Kyllä,
sitten näe. Että ainakin siellä näkyy jotain aivan suoraan ihmistä. Tällä ne on. Joo, ne on omat. No niin, kyllä. Kyllä joku niitä ampuu nyt. Oi helvet, hetkona. Suunta keula itään. Voi vittu, se oli vaunumiehet on PTRn sisällä. Matti kuoli. Joo, ei. Voi voi. Mutta aika hyvin ollaan kuitenkin päästy omaan mitään suurempia vahinkoja. Niin. Vaunu on ehjä, niin tota noin. Mission accomplished. Oot tässä joku lopputrikkeri vai ei? Ei. Totta. Näet sä ton vaunu? Mitä? Näet sä sen PTR? Joo. Aja tohon sen oikealle puolelle sinne mettän laita. Anna täyttä vauhtia. Toista mitä sanoit? Täyttä vauhtia vaan. Sehän joku heilutteleekin. Seis. Tarvittako kyytiä? No mä en tiedä, meidän täytyy varmaan tarkistaa toi, mutta toi PTR heräsi jotenkin henkiin ja veti Matin ihan palasiksi tuohon ammuttiin. Joo, no ootteko te niinku tyhjentänyt tuottaa meistä? Ei vielä, me ollaan vasta menossa siinä. Otan tästä joku aseman tänään, mä oon tällä hetkellä johtaja-asemassa sitten. No me voidaan tuonne Southiin suojata. Joo, me käydään katsoa tää läpi. Mä steppiä me tein. Hyvä Marko jakelee ohjeita ja sit tulee perään. Mä en tiedä mikä me ei tehty. Ajetaan takas sinne tielle ja käännä ympäri vaan ja täyttä vaan. Tästä vasemmalle tietä pitkin. Joo, jaoks semmost 10. Ei vittu ois pitänyt sanoa noista bunkkereista. Jää tuohon tien vasenta piennalta. Kiihytetään 20. Seis. Sä oot muuten tykistössä vaan hallussa, mutta toi bunkkeri siis suoraan meidän edessä, niin siellä on vielä jotain väkeä. No, oletteko te käyttekö kattomassa sen? Juu, mä käydän. Oltas vaan ajettu suoraan siihen sisään. Ei paranne, siellä on bunkkeri, siellä on joku AK-pilkku piivistä. No
No niin, niin, siihen vaan kerran. Tunkee piipun kato suoraan siihen. Sisällä ja siihen. Otetaanko me noin kyytiin tän jälkeen? Joo, varmaan. Ajaa 10 eteenpäin. Jace. Oho, on ollut porukka perkeleen. Joo, näköjään. Okei, toi bunkkeri on tyhjä, mitä tehdään? Voisinko me vittuun täältä vaan? Joo, voidaan, tulkaa kyytiin ja voidaan lähteä. Joo. Käännäkö vaan tässä? Joo, vaan odotetaan. Sitten vähän tietä pitkin sinne norttiin. Käännän.